Olemme tutkineet nyt eilisen päivän ajan Danielin elämää siinä mielessä, että kuinka hänestä tuli esirukoilija. Hengellisessä maailmassa usein puhutaan, varsinkin vanhoille ihmisille, että jos et sinä mitään muuta voi tehdä, niin voit sinä ainakin rukoilla. Tämä on niin typerä lause ja niin vihattava lause, että tätä ei kyllä saisi sanoa kenellekään. Minun ajatusmaailmassa on kategorioita, ketkä ovat kaikkein korkeimmalla asteella niin kuin Jumalan maailmassa. Ja minun mielestä esirukoilija on siellä, jonneka kukaan muu ei yllä eikä pääse. Ja minkä tähden? Koska esirukoilija on kuin välittäjä Jumalan ja ihmisten välillä. Hän on kuin Mooses, jolla on oikeus tulla anomaan sellaista, jota kukaan muu ei voisi anoa. Aivan niin kuin Mooses esirukouksissaan sai koko Jumalan mielen kääntymään tuhosta vielä armahtamaan Israelin kansaa. Esirukoilija pani oman elämänsä kämmenelle, aivan niin kuin Mooses pani, että ellet sinä armahda tätä kansaa, pyhi minun nimeni pois siitä kirjasta, minkä sinä kirjoitat. Eli esirukoilija on siellä kuin vuorella Jumalan edessä, ja kansa on sitten siellä vuoren juurella. Minun silmissä esirukoilija menee profeettojen ja monen muun yläpuolelle, evankelistan ja paimenen ja monen muun yläpuolelle. Siellä ne on ne esirukoilijat. Ja siksi esirukoilijoita on niin vähän. Niin kuin me näimme Danielin elämästä, mitä hänessä kaikkia tapahtui, mutta nyt me menemme siihen loppuun katsomaan Danielin rukouksia kaikkein voimakkaimmillaan, kaikkein kauneimmillaan ja sitten sellaisena, joka tulee meitä lähelle. Ja me avaamme nyt luvun 9. Siitä alusta. Medialaista sukua olevan Darjaveksen, Ahasveroksen pojan ensimmäisenä vuotena, kun hänestä oli tullut kaldialaisten valtakunnan kuningas. Hänen ensimmäisenä hallitusvuotenaan minä Daniel huomasin kirjoituksista vuosien luvun, josta profeetta Jeremialle oli tullut Herran sana. Sen mukaan Jerusalem oli oleva raunioina 70 vuotta. Eilen jo me tätä asiaa pikkusin sivusimme. Kirjoitukset ovat rukoilijan lähde. Rukoilija on aina Raamattua tutkiva henkilö. Rukous ei ole hetken tunnekokemus, jossa kun tuntuu, niin nyt käydään rukoukseen ja sanotaan, että Herra siunatkoon ja terve menoa. Ei se ole esirukoilijan tehtävä ollenkaan. Esirukoilija on Raamattuun perustuva henkilö ja monet rukousaiheet löytyvät Raamatusta. Amen. Ne tulevat sitä, ne aivan niin kuin pomppaavat sitä esille. Ja esirukoilija kun lukee Raamattua, niin tuntuu, että rukouksella ei ole loppua. On niin paljon asioita, joiden puolesta täytyy rukoilla. No niin. Eli Daniel oli kirjoituksia lukeva henkilö. Ei vain, että siitä jotakin luetaan vain lukemisen tähden, vaan miten että Raamattu kirjoitukset pääsi puhumaan hänelle. Eli Raamattu muuttui ilmestyksen sanaksi, joka toimi hänen elämässään. Näin Raamattua me luemme ja näin Raamattua pitää lukea. No niin, kirjoituksesta huomasi tämän vuosien luvun, jonka Jeremia oli antanut jo kauan aikaa sitten. Niin minä käänsin kasvoni Herran Jumalan puoleen ja etsin häntä säkissä ja tuhassa rukoillen, armoa anoen ja paastoten.
Heti kun hän luki tuon vuosien luvun ja hän tiesi tarkalleen, että ollaan lähestymässä sitä aikaa, jolloin on poispääsyn aika Baabelin vankeudesta, hän todella kääntyi sitten hartaassa anomuksessa Jumalan puoleen. Kaikkein syvimmät, parhaimmat rukousaiheet syntyvät Raamatusta. Minä vieläkin toistan tätä, koska minä yritän saada jokaisen uskovaisen lukemaan Raamattua eri tavalla. Lukemaan sitä hitaasti ajatellen. Ja niin kuin eilen teille kerroin, että jopa kynän kanssa, paperin kanssa, että se Raamatun paikka, mikä teille puhuu, se pannaan muistiin ja sen annetaan puhua vielä tuo huomennakin ja jopa tulevina vuosina. No niin, Daniel kun näki tuon vuosiluvun, hän käänsi kasvonsa Herran puoleen. Eli hänellä oli touhua. Hän oli, niin kuin eilen ymmärsimme, hän oli myöskin tuomari. Hän oli kaikkien noiden tieteen velhojen päämies. Ja hän oli kolmanneksi tärkeintä, ihan niin kuin tärkeimmässä asemassa kuninkaan valtaistunta ajatellen. Eli 3 tärkeimmän ihmisen joukossa. Täytyy kääntää jostakin pää pois. Rukous on tällaista, että kyllä meille tulee niitä asioita, että tuotakin täytyy miettiä ja nyt juokse äkkiä, omenat tippuvat puusta ja on vaikka mitä, kun yhtäkkiä tuleekin sisäinen tuska, on käännettävä pää pois jostakin, kerta kaikkiaan. On tehtävä tahdon päätös. Minä en anna enää tule tyhjänpäiväiselle tai toisarvoiselle asialle aikaan. No, kyllä omenat tärkeitä on, kyllä. Kyllä niitä on hyvä syödä talvella. Ja kyllä minäkin niitä olen tehnyt. Ja no, annapa pienen vinkinkin tässä huvin vuoksi teille omenan laittajille. Minä tein maailman parasta omenahilloa. No niin. Mitenkä se omenahillo syntyi näin, että se on maailman parasta? No tietysti mausteiden kanssa se syntyy maailman paras omenahillo. Siihen tuli kanelia ja siihen tuli inkivääriä ja tuli siihen tätä vaniljasokeria, mutta ei se näillä tule maailman paras mauste. Siihen tarvittiin jotakin lisää ja siihen tuli suklaata joukkoon. Ja voi mikä omenahillo! En ole ikinä saanut niin hyvää omenahilloa vielä missään. No, kokeilkaapas. Annetaan ruokaohjeitakin tässä saarnan lomassa. Kiitos vaan. No niin. Mutta me palataan nyt Danieliin. Eli Daniel käänsi päänsä pois jostakin. Mikä lienikään ollut tärkeän tuntuinen tehtävä, mutta nyt se pantiin toiseen asemaan, koska nyt tuli vielä tärkeämpi asia. Tuli Jerusalemin kohtalo ja lähettymässä oleva tuon vuosiluvun täyttymys. Käännyin kasvoni Herran Jumalan puoleen ja etsin häntä säkissä ja tuhassa. Mehän kaipaamme niin valtavasti ihania tunteita, että me saataisiin nauttia ja nauttia ja nauttia. Ja koko maailmaan yrittää olla nautintoja täynnä ja varsinkin vihollinen tarjoaa nautintoja vaikka missä ja epäonnistuu kaikessa, koska kaikki perustuu valheeseen. Tämä Jumalan antama nautinto on toisenlaista. Daniel pukeutui säkkiin ja tuhkaan, rukoillen armoa anoin ja paastoten. Ja sitten minä rukoilin Herraa Jumalaan ja tunnustin hänelle. Ja sitten alkaa se rukous, joka on kuin esirukouksen oppikirja, jossa mennään esirukouksen niille alueille, jonnekka harvat menevät, tai harvat edes haluavat mennä, ja kuitenkin sinne Jumala haluaa meitä viedä. No niin. Ja nyt hän alkaa käyttää sitten yhtä sanaa erittäin monta kertaa, jakeissa 6 ja 8, 9, 10, 12 ja niin poispäin, 14 ja 15. Yhtä sanaa, ja me tullaan kohta siihen sanaan. Mutta
kun hän tuli rukoileen, hän tuli alhaalta päin ylöspäin. Hän meni sinne tuhkaan ja itsensä tähden ja kansan tilanteen tähden. Kun Jumala lähestytään nöyrästi, siitä aina noustaan korkealle. Sitä noustaan ylöspäin viimein sinne Jumalan kirkkauteen. Mutta parasta on tulla niin kuin alhaalta päin Jumalan luokse ja tunnustaa se oma riittämättömyys. Mutta Jumala ei koskaan riittämättömyyttä ala moittia, ei, vaan hän panee sen Jeesuksen Kristuksen täyteyden alle. Ja siitä syntyy jotakin sellaista, mikä on ihan melkein ylimaallista. No niin. Tuossa tuskan alla, mitenkään alkoi rukoilla. Oi Herra, sinä suuri ja peljättävä Jumala, joka pidät voimassa liiton ja pysyt armollisena niille, jotka rakastavat sinua ja noudattavat sinun käskyjäsi. Hän aloitti sen Jumalan persoonasta. Ja tämä on esirukoilijana. Se pitäisi olla jokaisen rukoilijan numero tai lähtökohta A-rukouksessa. Meidän oma tarpeemme ei ole ensimmäisenä, kun me Jumalaan lähestytään, vaan se on Jumalan suuruus. Jos tämän oppii ja oikein sen menee tuonne selkärankaan saakka, niin minä lupaan sinulle, että vaikeimmassakin tilanteessa, kun käydään hetkeksi vaan ajattelemaan ja kertomaan Jumalan persoonaa, tulee voima mennä eteenpäin rukouksessa ihan eri tavalla. Minä olen tämän niin monta kertaa teillekin kertonut, että tämä on minun rukoustapani. Minä en halua muuta rukoustapaa. Minä ensimmäisenä kerron vain Jumalalle, mitä Jumala on. Ja minun henkeni pääsee vapauteen rukoilemaan niiden ongelmien puolesta. Jos heti käy ongelmiin, niin ei tule voiton ilmapiiriä eikä voiton henkeä, vaan minä olen tappion alla. Saa olla kauan aikaa siinä, ja vaikka tuntikausia, ennen kuin tulee sitä kirkkautta rukoukseen. Mutta Jumalan persona on aina kirkkautta. Se on aina kirkkautta. Jumalan persona aina avaa jotakin. Jumalan personan edessä tulee aina muutoksia. Ja esirukoustyö on tätä muutosten työtä hyvin pitkälle. Tämän Jumalan korottamisen jälkeen Jumala on kuin kateellinen omasta asemastaan. Jumala haluaa sitä, että me panemme Jumalan etutilalle jopa omissa hätätiloissakin ja omissa vaikeuksissamme, että Jumala on se, jota me lähestymme. Ja sitten Jumala alkaa avata, kuinka rukoilla. Ja Jumala pystyy avaamaan Danielille uskomattoman rukoustien. Se alkaa jakeesta 5. Me olemme tehneet syntiä, olemme tehneet väärin, olemme olleet jumalattomia ja uppiniskaisia, olemme poikenneet pois sinun käskyistäsi ja säädöksistäsi. Ja tämä on sitä rukousta, joka ei onnistu ihan tässä näin vain. Se voidaan sanoa suulla, mutta jos se sanotaan sydämellä, niin sitten siirrytään aivan toiselle alueelle. Eli rukoilija tulee yhdeksi rukouksen kohteen kanssa. Ja Raamatussa on nyt muutamia tällaisia, ei monia rukouksia ole tältä alueelta, mutta on. Siellä on psalmi 22, jossa Daavid yliluonnollisesti joutuu itse kokemaan Golgatan tuskia. Ja sitten voi rukoilla tuon uskomattoman psalmin 22. Ja Jeremia oli samanlainen, Mooses oli samanlainen ja muutama muu profeetta oli samanlainen, jotka itse menivät sen kansan tasolle, niiden tämän syntiä tehneen kansan tasolle. Ja Daniel huutaa, me olemme, minä ja muut, me olemme eläneet tällä tavalla. Tämän pystyy kokemaan vain Jumalan kirkkauden edessä. Kun Jumalan kirkkaus näyttää sen oman vajavuuden, niin silloin tulee tuo rukous. Ja sitten kun tulee hätä,
vaikkapa Suomen puolesta, niin siihen tulee useinkin tämä me-tunne, että me olemme koko Suomen kansana rikkoneet Jumalan käskyt jokaista käskyä myöten. Me olemme olleet sitä ja tätä, ja tämän tähden Suomen yllä on se kirous, mikä nyt on jo kuin leijumassa Suomen kansan yllä ja tulee pian kouriin tuntuvaksi. No niin, näin tässä Daniel rukoilee yhä uudelleen tätä syyllisyyden keskellä olemista. Hän tuli yhdeksi tämän syyllisyyden kanssa. Hän oli kuin sisällä siinä, ja hän todella oli siinä sisällä. Ja sitten näet vaan tässä luettelen näitä muutamia asioita. Eli me teimme syntiä, jae 6. Emme kuunnelleet profeettoja, sillä Jumala todella oli puhunut kansalle profeettojen kautta. Oli Jeremia, joka yhä uudelleen profeetoi, mitä tulee tapahtumaan. Jopa kuningaskin tuli kysymään, että mitä tapahtuu. Ja Jeremia sanoi hänelle suoraan Sidkialle, että jos teet parannuksen, niin sun henkesi säästyy. Mutta jos kuuntelet kansaa, niin tämä kansa tuhoutuu. Kuulkaa, Jumalan ihmiset eivät voi kuunnella enemmistön ääntä. Useimmissa tapauksissa enemmistö on väärässä. Suomen kansan enemmistö on väärässä. Ja näyttää siltä, että jopa Jumalan kansan enemmistökin on väärässä. Jumalan täytyy ottaa se jäännös, jonka päälle hän uudelleen voi antaa sen todellisen helluntai-hengen ja pyhän hengen voiman. Kuulkaa, Jumalan profeetat monta kertaa ovat siinä pienen vähemmistön etukeulassa sanomassa, mitenkä tilanne on. Ja niitä kyllä vainotaan, niitä vastaan noustaan, ja niitä vastaan puhutaan, ja niistä puhutaan pahaa, ja levitellään pahoja asioita, ja mitä tahansa. Mutta se on profeettojen asema. Harva profeetta on korkealle korotettuja ja ihailtuja ja sellainen, että kyllä sä oot ihana ihminen. Sä oot niin valtava ihminen, kun sulla on niin hyviä profeetioita ja ne on siunaavia profeetioita ja kaikki on niin hyvää. Enpä minä juuri tämmöisiä profeettoja kyllä tunne, jos on Jumalan profeetta, kun joutuu kertomaan asioita niin kuin ne Jumala näkee. Jae 8, siinä meille häpeä, meille kuuluu häpeä. Jae 9, me kapinoimme. Jae 10, emme totelleet. Jae 11, me teimme syntiä. Jae 12, puhuit meitä vastaan. Jae 14, annoit onnettomuutta, me emme kuulleet emmekä totelleet. Jae 15, teimme syntiä ja olleet jumalattomia. Näin Daniel kertoi ja hän kuin koki tämän itse omassa ruumiissaan ja omassa hengessään. Se on esirukoilija sellainen, jota voi katsoa niin kuin se on siellä Jumalan korkeuksissa. Vaikka itse koki olevansa kuin helvetin syvyyksissä tuon kansan syntielämän tähden. Mutta Jumalapa antaakin, arvioikin aivan eri tavalla. Luetaanpas jae 19. Herra kuule, Herra anna anteeksi, kuuntele Herra, toimi itsesi tähden minun Jumalani, älä viivyttele, sillä sinun kaupunkisi on otettu sun nimisi, samoin sinun kansasi. Esirukoilija kun näkee tämän ajan kulun, hän huutaa, Jumala, älä viivyttele. Ja mitä tapahtui? Kuinka tämä Danielin rukous oli enemmän. Oletteko tienneet, että Jumala lyhensi pakkosiltausaikaa 2 vuodella? Danielin rukous, tämä mies, joka meni sinne kaikkein pyyksiin, todellinen aika oli 68 vuotta. Ja tämän saavat aikaan esirukoilijat. En tiedä mitään muuta
sitä Jumalan palvelijoiden ryhmää, jotka muuttavat Jumalan määräämiä aikoja kuin esirukoilijat. Tuomioiden aikoja lyhennetään ja armon aikoja pidennetään. Ja sen tähden minun täytyy puhua teille Danielista, koska minä odotan, ja nimenomaan minulla on se tunne, että täältä valitaan joku esirukoilijaksi. Ei vain rukoilemaan sitä sun tätä, mutta rukoilemaan Helsingin puolesta eri tavalla kuin tähän saakka. Että tämä Jumalan tuomio, mikä todella on Helsingin yllä, ei tarvitse kun kulkea tulee Helsingin katuja, niin kokee tällaisen Jumalan tuomion hengen tämän kaupungin yllä. Näitä ei siirrä mikään muu pois kuin nämä Danielin kaltaiset esirukoilijat, joista sinä voit olla yksi. Että Jumala on tarkoittanut jonkun teistä olemaan Danielin kaltainen esirukoilija. Amen. Ja tästä on leikki kaukana nyt. Tämä ei ole mitään nyt sokerikakkupuhetta, vaan tämä on nyt sitten oikein suolalla höystettyä puhetta jollekulle, jonka Jumala on valinnut tällaiseen tehtävään. Amen, amen. Ja tämän minä tiedän, tätä minä en sano omalla suullani tai omissa ajatuksissani, vaan tämän minä sanon nyt Herran sanana jollekulle teistä. On aika muuttua lapsesta aikuiseksi. On aika jättää ne leikkikalut sikseen ja ottaa työkalut käsille. Viskaa pois ne muovilelut ja ota kirves ja ota vasara käyttöön ja ala tehdä kunnon työtä. Amen. No niin. Jae 20. Minä puhuin vielä, rukoilin ja tunnustin syntyni ja kansani Israelin synnit ja annoin rukoukseni langeta Herran Jumalani eteen, minun Jumalani pyhän vuoren puolesta. Jumala haluaa asua Sionin vuorella. Ja Daniel tiesi tämän tilanteen ja hän rukoili tämän Jumalan pyhän vuoren puolesta. Kun minä yhä puhuin rukouksessani, tuli se mies, Gabriel, jonka olin aikaisemmin nähnyt näyssä, iltauhrin aikaan nopeasti, kiitäen minun luokseni. No niin, tässä englannin raamattu kääntää pikkusen täällä on näitä englanninkielen maistereita ja muita hienoja ihmisiä täällä on kyllä tänä päivänä kuuntelemassa. Mutta minäpä luen vaikka teille sitten tämän jaen 21. Yes, while I was speaking in prayer, the man Gabriel, whom I had seen in the vision at the beginning, being caused to fly swiftly, reached me about the time of the evening offering. Hänet aiheutettiin lentämään nopeasti. Eli nyt oli semmoinen takana, että piti tulla ja Jumala pani, että nyt ei saa viivytellä. Nyt täytyy tulla ja nyt täytyy mennä sitten nopeasti. Näin kun esirukoilijat kokevat tällaisiakin semmoisia hetkiä, jolloin siirrytään niin kuin aivan yliluonnolliseen Jumalan ilmestykseen ja Jumalan näkyjen näkemiseen. No niin, ja sitten jäi 23. Kun aloit rukoilla, lähti sana liikkeelle ja minä olen tullut ilmoittamaan sen sinulle, sillä sinä olet rakastettu. Kuuntele siis tarkkaavaisesti tätä sanaa ja ymmärrä näky. No niin, ja sitten aletaan kertoa tätä merkillistä näkyä. Mutta tuo ilmaisu, mitä taivaassa käytettiin Danielista, englanninkielinen raamattu käyttää ilmaisua greatly beloved, suuresti rakastettu. Tämä oli Danielin arvosana taivaassa. Mies, joka oli antautunut rukoukseen, paastoon, syntien tunnustamiseen, häntä aivan erikoisesti rakastettiin taivaassa.
No niin, mutta se sana todellakin läksi sinä hetkinä, kun Daniel nöyryytti itsensä. Tuo valtakunnan kaikkien tärkeimpiä henkilöitä, kaikkien satraappien yläpuolella oleva 3 koplan jäsen, kaiken aivan siellä huipulla, nöyryytti itsensä. Kyllä Jumalan edessä meillä ei ole mitään muuta asemaa kuin nöyrän asema. Me emme tule Jumalalta vaatimaan, tässä ja nyt Jumala tee mitä minä tarvitsen ja haluan. Meillä ei ole mitään muuta asemaa kuin tämä nöyrän asema. Ja siinä sitten kokea, miten Jumalan rattaat alkavat toimia. Mutta se sana läksi liikkeelle 21 päivää aikaisemmin. Ja sitten se tuli sitten, koska niin paljon oli vastustavia voimia olemassa. Ja nyt minä haluan teitä rohkaista yhdellä rukousvastauksella. Eli minulla on vanhempi veli, joka on nyt 75-vuotias, on täysin dementoitunut. Ei pysty olemaan enää kotona eikä missään vaan hoidossa. Hän ei nuorempanakaan, hän veisasi hengellisistä asioista. Hän ei koskaan lähtenyt pyhäkouluun mukaan, kun me siskon kanssa mentiin pyhäkouluun. Veli ei lähtenyt. Nuorena hän valitsi oman tiensä, opetteli viinan käytön nuorena ja meni maailmaan nuorena. Eli niin kuin maailmassa eletään, eikä välittänyt Jeesuksesta. Isä ja äiti itkivät, voi kun ne itkivät, ja äiti itki, että minä olen niin väärin elänyt poikaa kohta, että minun syntien takia tämä poika ei tule uskoon. Ja sitten kun rukoiltiin äidin ja isän kanssa yhdessä, niin minä sain monta kertaa pyhässä hengessä sanomaan, että kyllä tämä poika tulee uskoon. Mutta piti odottaa, äiti meni taivaaseen vuosikymmeniä sitten, isä meni taivaaseen vuosikymmeniä sitten, eivätkä nähneet. Mutta tässä muutama kuukausi sitten tapahtui ihme. Tämä veli, todellakin hän ei pystynyt puhumaan järkevästi. Hänen puheensa oli mennyt tällaiseksi, että siinä ei ollut järkevää ajatusta enää ollenkaan. Hän soitti minulle ja minä ihmettelin, ei voi olla totta. Puhuuko siellä minun veli? Puhuu niin kuin järkevä henkilö. Puhuu selvästi kaikki sanat ja kertoo, Väinö, minä haluan tulla uskoon. Amen. Ja siinä minä sain julistaa synnit anteeksi puhelimissa. Ja sitten veli jatkoi, mutta nythän minun pitää mennä kasteelle. Mistä ihmeitä se tiesi kasteasiankin? No, minä sanoin, että kuule, kun sitten ensi kesällä, kun tulee lämmintä, niin sitten kastetaan sut järvessä. Mutta hän sitten sen puhelun jälkeen hän menetti muistinsa. Mutta hän tuli uskoon. Aamen. Ja usko kestää muistinmenetyksen. Aamen. Halleluja. Kuulkaa, älkää lopettako rukousta. Älkää lopettako rukousta lastenne puolesta eikä minkään muunkaan puolesta. Jumala antaa sen kirkkaan hetken, että tuhle poika palaa. Ja monta muutakin asiaa. Meidän Herramme on suuri ja hän on kaikkivaltiassa. Hän tekee enemmän kuin me voimme tehdä. No niin. Kiitos Jumalalle, mutta mennäpäs pikkusen eteenpäin. Hetkinen, kunhan minä näistä muistiinpanoista selviän. No niin, luku 10. Persian kuninkaan Kooreksen 3. hallitusvuotena ilmoitettiin sana Danielille, jota kutsuttiin Beltsesariksi. Se sana oli tosi ja se merkitsi suurta vaivaa. Daniel ymmärsi sanan ja käsitti näyn. Niinä päivinä minä Danielin murehdin 3 viikon ajan. Koores oli se kuningas, joka antoi luvan palata sinne Jerusalemin ja Juudaan. Ja Daniel vieläkin oli elossa, eli valtavan pitkän ajan.
Vuosi on 536 ennen Kristusta, kun tämä asia nyt tässä on ilmoitettu. No niin, nämä rukoilijat, esirukoilijat, minä murehdin 3 viikon ajan. Esirukoilija on valmis tuskaan, siihen tuskaan, mitä Jumala kokee myöskin, mitä tuskaa hän kokee maailman puolesta ja mitä tuskaa hän koki Israelin puolesta. Daniel suostui Jumalan murheeseen. Ja me tulemme kyllä sitten näkemään, jos ensi tunnilla pääsemme Aasafin elämään, kun Aasaf opettaa kuin sormesta pitäen, millainen on esirukoilija, niin sitä me opimme sitten vielä lisää. Herkullista ruokaa en syönyt, suuhuni ei mennyt liha eikä viili, enkä voidellut itseäni öljyllä, ennen kuin nuo 3 viikon päivät olivat loppuun kuluneet. Kun jätetään öljyllä voitelu pois, se oli lähes kuin kuollutta surraan. Daniel meni niin syvälle tuossa surussa. Nämä merkit, mitä hän tässä näytti, liittyvät hyvin läheisesti myöskin kuoleman tapaukseen. Mutta Daniel otti tuon kuin täyden murheen vastaan Jumalan tähden ja Jumalan sanan tähden. Siellä Intiassakin paastotaan melkein kaikki, kukaan pappi ei ole kunnon pappi, ellei ole paastunut 40 vuorokautta. Se on vain niin kuin papin kriteeri, että siihen pitää pyrkiä ja sen jälkeen on niin kuin, kuuluu siihen pappien aatelisluokkaan. No niin. No minä sitten katselin nyt yhtä meidän pappia, joka oli kertonut, että hän on 40 vuorokauden paastossa. Ja minä seurasin, kun ei näy mitään muutoksia, vatsassa ei tapahdu mitään muutoksia, on iso maa niin kuin ennenkin ja kaikki oli samanlaista kuin ennenkin. Ja sitten minä kysyin, että no mitenkä sinä paastoat, että otatko sä jotakin ruokaa? No minä otan aamulla vähän riisiä ja otan päivällä pikkusen riisiä, otan illalla pikkusen riisiä. No se Intian pikkunen riisi on semmoinen, mikä ehkä riittää suomalaiselle 2 miehelle. Muuten ne syö 3 miehen annoksen, 1 mies sillä riisiä. No niin, ja näin sitten se 40 vuorokauden paasto tehtiin hienosti ja pääsi sinne aatelisluokkaan sitten pastoreiden joukossa. Danielin paasto oli toisenlaista. Siinä ei ollut ihmisten edessä näyttelemistä, vaan se oli syvää Jumalan antamaa murhetta. Ensimmäisen kuun 24. päivänä minä olin suuren virran Hiddekelin rannalla. Kun kohotin katseeni, minä näin miehen, joka oli pukeutunut pellava-vaatteisiin ja vyöttänyt kupensa hienolla uuffasin kullalla. Ja sitten ruvetaan kertomaan sitten, mitä hän oikein olikaan nähnyt. Mutta sitten jäi 13. Persian valtakunnan enkeliruhtinas seisoi minua vastustamassa 21 päivää. Mutta sitten yksi ensimmäisistä enkeliruhtinaista tuli avukseni, sillä olin jäänyt yksin sinne Persian kuninkaiden luokse. Eli tässä avataan sitä maailmaa, josta me monet varmaan eivät paljon edes ymmärrä tai ole kokemuksia, mitä tapahtuu henkivalloissa. Mutta siellä kun Jumalan erikoinen sana, aivan niin kuin koko historian käänteen tekevä sana, meidän aikoihin ulottuva sana, kun tuli, niin sitä todella vastustettiin koko pimeyden vallan voimalla. Ja yksi niitä kaikkein voimakkaimmista enkeliruhtinaista, Persian enkeliruhtinassa, josta sitten puhutaan jo luvussa 11 aivan tarkemmin. Persia
oli maailman valta. Se oli tulossa maailman vallaksi. Se oli maailman valta ja vielä lisääntyvä maailman valta. Ja sitä maailman valtaa ohjasi yksi pimeyden kaikkein voimakkaimmista enkeliruhtinaista. En tiedä, mikä ruhtinas hallitsee nykyään Suomea, mutta tämän maan yllä täytyy olla väkevä enkeliruhtinas. Niin nopeasti tämä jumalattomuus lisääntyy. Tämä käsittämätön sukupuolineutraalinen ilmiö, ei ole poikia, ei ole tyttöjä, on vain mitä ne ovat. Niin, ovat jotakin, niin, ne ovat vain lapsia. Onko ne vain neutreja? Jotakin tuommoisia, semmoisia kummallisia. Mutta tämä henki, mikä on nyt Suomen yllä, tämä tarvitsee Danielin kaltaisia esirukoilijoita. Ei näitä enää kevyemmillä aseilla kyllä voiteta. Danielin piti olla murehtia 3 viikkoa. Koko ajan saatanan enkeli ruhtinas nousee ja sotii vastaan, ettei Jumalan ilmoitus tulisi alas saakka. Piti tulla Mikaelin auttamaan sitten ja sitten tuli sana perille. No niin. Nyt olen tullut selittämään sinulle, mitä sinun kansallisi tapahtuu päivien lopulla. Sillä niitä päiviä koskee vielä tämäkin näky. Ja sitten ruvettiin kertomaan niitä merkillisiä asioita. Luku 11, jos meillä olisi hirvittävästi aikaa, niin tämä Danielin kirjan 11. luku on semmoinen profetia, jota ei kukaan ihminen järjellä pysty profetoimaan. Ja niinpä monet kirjanoppineet minun sitaateissa kirjanoppineet sanovat, että tämä Danielin kirja ei ole voitu kirjoittaa 500 vuotta ennen Kristusta, vaan tämä kirja on täytynyt kirjoittaa noin 100 vuotta ennen Kristusta. Tällaista lukua ei voi kukaan kirjoittaa etukäteen niin kuin on Danielin kirjan 11. luku. Mutta te, jotka olette friikkiä historiaan, te voitte internetistä etsiä tämän luvun yksityiskohtaisen selityksen, miten jokainen jae kertoo täsmällisesti vuosi vuodelta, mitä tapahtui Persian ja Kreikan välisissä sodissa ja Syyrian ja Egyptin välisissä sodissa. Tämä on yliluonnollinen, käsittämätön profeetia Jumalan kaikesta viisaudesta ja kaikesta täyteydestä. Olen kuullut semmoisenkin arvion, että joku Jumalan kieltäjä on sanonut, että jos tämä luku pitää totta, niin silloin Raamatun sana on totta. Ja se on pitänyt totta. Se meni täydellisesti toteen, niin kuin Raamattu ilmoitti. Kertoi täsmälleen, mitä Antiochus Epiphanes tekee, mitä hänen isästä tekee, mitä hänen poikansa tekee. Ne kaikki on pantu tähän Danielin kirjan 11. lukuun. Jos ei mitään muuta Raamatussa olisi kuin tämä luku, niin olisi helppo uskoa, että koko Raamattu on totta. Tämän luvun perusteella voi uskoa kaikkiin muihinkin Raamatun ennustuksiin, että ne menevät toteen kirjaimellisesti. Amen. Vaikka niissä on sitä merkillistä kerroksellisuutta, joka joskus hämää, mutta kaiken jälkeenkin vaan korottaa Jumalan kirkkautta ja kunniaa. No niin, minä aloitin siitä minä en nyt käy näin loppulukuihin ollenkaan, niissä menisi sitten jo niin pitkä aika, mutta tämä pääasia oli tämän Danielin esirukouspalvelu meille esimerkkinä. Ja minä nyt päätän tämän asian siihen, mistä aloitin. Eli Daniel ja esirukoilija on siellä korkeimmassa asemassa. Hän on välimies Jumalan ja tämän rukouksen kohteen välillä. Hän ottaa tuon ihmisen asiat sillä tavalla, että hän menee Jumalan eteen sellaisten pyyntöjen kanssa, että sitaateissa kuin Jumalan on pakko kuunnella tuolta ihmistä.
Mooses ynnä muut on siitä esimerkkiä. Mutta tässä nyt on pikkusen aikaa jäljellä. Ja koska se Aasafin juttu on niin iso juttu, niin me aloitetaan Aasafista nyt vähän aikaa. Ihan muutama minuutti ja sitten me rukoillaan yhdessä pikkusen aikaa. Ja minä pyydän eri ihmisiä rukoilemaan, tulemaan kuin rukouksen mukaan. Mutta me Aasafin taustaa käsitellään ja avataan ensimmäinen kuningasten ensimmäinen aikakirja ja luku 6 jae 39. Minusta on mukava, että jokaisella suurella esirukoilijalla on myöskin tausta. Mistä taustasta hän nousi valtavaan esirukouksen tehtävään? Danielilla oli aivan omanlainen tausta. Mooseksella oli aivan omanlainen tausta ja niin poispäin. Ja me jokaisella, tämä kertoo siitä, että jokaisella on mahdollisuus taustasta huolimatta tulla esirukoilijaksi. Amen. Amen. Eli tämä on, vaikka on korkeasta tehtävästä kysymys, Jumala tämän tuo näiden esimerkkien kautta ulottuville meille jokaiselle. Kiitos siitä Jumalalle, että Jumalan työ on näin valtava. No niin. Nyt mulla on tässä tämä, kun mä olen näitä englanninkielisen Raamatun kautta näitä valmisteluita. Tietysti aikakirjassa on eroja suomalaisen ja englantilaisen Raamatun ja näiden jaejärjestyksessä sillä on sitten, katsotaanpas onko se sitten No, minä vaan kerron, koska tässä on mulla jotakin hämminkiä. Eli tämän Aasafin tausta hän oli leeviläinen. Me tiedämme hänen isänsä, hän oli Berekja ja hän oli Gersonin sukukunta. Jumalahan pani jokaiselle sukukunnalle omat tärkeät tehtävät. Jumala on aina järjestyksen Jumala kaikessa. Eli tämä Vanhan testamentin ilmitysmaja on huippukuva Jumalan antamasta järjestyksestä. Ja Jumala myöskin näki, että mikään työ ei saa olla liian rankka eikä liian vaativa. Eli hän antoi kaudelle sukukunnalle rattaita. Ei tarvinnut olkapäällään kantaa niitä 50 kilon painoisia, 40 kilon painoisia niitä pylväiden, niitä alustoja eikä muuta raskasta. Mutta tärkeimmät esineet piti kantaa olkapäillä. Kaikki ne pyhimmät esineet, niin kuin minä eilen puhuin olkapäällä kantamisesta jo, kuulkaa, Jumalan pyhyyttä kannetaan olkapäillä. Sitä ei viedä rattalla eteenpäin, eikä moottoripyörillä hurjaa vauhtia. Sitä kannetaan olkapäillä, koska se Jumalan pyhyys tulee osaksi meitä. Sen tähden Jumalan pyhyys tulee meitä niin lähellä. Vanhan testamentin aikana se oli kosketusetäisyys. Sitä tunnettiin omasta ruumiissa se Jumalan pyhyys, arkki ja suihtustusaltteri ja niin poispäin. Mutta me kannamme Jumalan pyhyyttä meidän hengessämme. Se tulee niin lähelle meitä. Se tulee kuin osaksi meitä. Ja tämä on sitä Jumalan suurta ihmettä, että me savisina, saastaisina saamme kantaa itsessämme Jumalan pyhyyttä. Amen. Ja sitä me haluamme kokea enemmän. Siitä tulee nälkä ja jano Jumalan pyhyyteen. Sitä haluaa näyttää myöskin ulospäin Jumalan pyhyyttä. Ihan totta. Se näkyy meidän pukeutumisessamme, se näkyy meidän puheessamme. Me haluamme näyttää, että minä olen erotettu Herralle. Minä pukeudun niin, kuin minä kelpaisin Jeesukselle. Ei hänen eteensä mennä missä vaatteissa tahansa.
sinne mennään, niin kuin Vanha testamentti näyttää, pukeutumaan niin, että ei ole moraalittomuudesta kysymyskään ollenkaan. Moraaliton pukeutuminen ei kuulu Jumalan pyhille. Ja minä taas sen sanon, vaikka minä saan satinkutia tästäkin lauseesta. No niin. No, tämä Aasaf oli sitten ison kuoron yksi laulaja. Ja nyt minua siunaa Aasafin elämä sen tähden, hänestä musiikin harjoitteessa tuli korkeimman luokan esirukoilija. Semmoinen esirukoilija, joka menee aivan sinne korkeimpaan, aivan huippujoukkoon. Kiitos Jumalalle. Musiikin harjoittajat yleensä ovat herkkiä. Ne aistivat, sen tähden Jumala käyttää profeettoina hyvin paljon semmoisia, jotka rakastavat musiikkia, koska heidän henkensä aistii kuin sitä Jumalan musiikkia, Jumalan laulua. Monet herkät profeetat ovat tällaisia musiikki-ihmisiä. Ensimmäinen aikakirja luku 15 ja 19. Laulajista Heemanin, Aasafin ja Eetanin tuli soittaa pronssisymbaaleja. No niin. Ja nämä symbaalit eivät todellakaan ole ihania soittimia. Sitä Afrikassa ja Intiassa, niin on tämmöisiä pieniä tällaisia, joita lyödään vastakkain sitten ja se tulee kilisevä ja koliseva ja riippuu mitä metallia on. Nämä olivat Jumalalle kelpaavaa musiikkia, josta Jumala ihastui, kun tätä kuului ilmestysmajassa. Voi, kun minä ajattelen, kun semmoinenkin henkilö, jolla laulua ääntä ei sitten millin vertaa. Mitähän se sillä laululle tapahtuu, kun se menee noiden kaikkien henkivaltojen läpi Jumalan korviin. Sen täytyy olla Maria Kallaksen ääntä tai jotakin muuta vielä parempaa. Jotakin Jumalan korvissa. Kyllä seurakunnassa semmoisenkin pitäisi uskaltaa laulaa ääneen, jolla ei ole tippaakaan lauluääntä. Eikä kukaan saa katsoa, että minkä takia sä laulat. Olisit edes hiljaa, kun minunkin ääni menee sekaisin, kun laulat nuotin vierestä. Kuulkaa, Jumalan seurakunnassa pitää olla laulamisen vapaus. Amen. Amen. Eli yhteislaulu pitää olla laulua eikä vikinää. Niin, sitä yhteislaulun pitää panna sydän mukaan. Ja silloin se muuttuu sanomaksi. Se yhteislaulu ei ole pakko pullaa, että sitä täytyy olla muodon vuoksi. Yhteislaulun osallistuu kaikki, pienimmästä suurimpaan ja vanhimpaan. Ja seuraava laulu pitää olla kunnon yhteislaulua. No niin, amen. No niin, kohta lauletaan ja sitten minä kyllä en kuuntele, minä olen mukana. No niin, ja tämä Aasaf oli sekä laulaja että soittaja. Hän osasi sekä laulaa että soittaa. Ja sitten kun hän oli uskollinen tehtävässään, niin mitä tapahtui? Hän oli ensiksi valtavan isossa kuorossa, luku 16 ja 4. Daavid asetti leeviläisiä Herran liiton arkun eteen palvelemaan ja kunnioittamaan, kiittämään ja ylistämään Herraa, Israelin Jumalaa. Nyt tuli pienempi kuoro sitten, jossa tämä oli sitten tämä Aasaf mukaan. Eli hänelle uskottiin, oli ensin valtava kuoro ja pääsi kohta kuin kvartettiin laulamaan, taikka oliko se kvintettikka mikään taas, mutta pääsi laulamaan pienempään kuoroon, missä vaadittiin enemmän laulajalta sitten. Luku 16:37. Daavid asetti Aasafin ja hänen veljensä telttamajaan Herran liiton arkun eteen suorittamaan vakituista palvelusta Herran edessä sen mukaan, kuin kullekin päivälle oli määrätty. Ja se vakituinen palvelus oli jokapäiväinen ylistys Herralle. On asioita, jotka ei ole vain tunneasioita.
Kuka muistaa monta kertaa Daniel rukoili päivässä? Kuka kuunteli eilen? 3 kertaa. Se oli säännöllinen rukous, jokapäiväinen, ihan tuntumilta tuntui. Jumalan ylistystä täytyy olla myöskin säännöllistä. Joka päivä Aasafin piti olla paikallaan. Ja mitä tämä tarkoittaa? Piti pitää huolta omasta hengestä tilasta. Muuten ei voi ylistää Jumalaa. Muuten ylistys on niin puisevaa, se on niin kolkkoa ja se on niin kuivaa, että siinä ei ole hengen pihahdustakaan. Ylistäjän täytyy olla itse ylistyksen hengessä mukana. Siihen pitää tulla henki ja silloin siitä tarttuu muihinkin. Se avaa sitten ilmapiirin. Eli me pidämme omasta hengestä tilasta huolta, että voimme rukoilla säännöllisesti ja kiittää Jumalaa säännöllisesti. Ja nyt me sitten käydään rukoukseen. Aamen. Mutta ensin se yleinen laulu, oikein kunnon laulu. Ja nyt minä kuuntelen. Aamen. Mikä on semmoinen laulu, mikä kaikki osaa? No niin. Vieläkö oli taputus noin vaikea? Otetaanpa tuo kertovuudesta, opetellaan taputtamaan. Mun serkku oli ainoa, tuolla serkku, joka oli rohkea, taputti. Ja täällä on toinenkin serkku tuolla istumassa. Noin, ja tämä serkku vaimokin näyttää täällä olevan. Mennäänpäs tuo kertovuudestaan, no niin. Me kiitetään Herraa. Ja Maritta aloittaa. Ja Susanna jatkaa. Rukoillaan, mutta mun täytyy sanoa, että mä haluaisin lukea myöskin vähän sanaa. Sillä mulla on aika kantava ääni. Sillä me olemme itse kukin, jotka olemme Herran omia,
vastuussa taisteluista, rukouksesta. Se on kyllä, että Jumala kutsuu kenet pastoriksi, kenet profeetaksi, kenet esirukoilijaksi, mutta me ollaan kaikki omalla paikallamme esirukoilijoita. Mun mielestä tämä Hesekielin luku 9 on niin vakavaa tekstiä, kun kuultiin äsken tämä, mikä tilanne on Helsingin yllä ja Suomen yllä. Että tähän tarvitaan nyt sitten kaikkien olkapäät ja kaikkien sydämet, että nämä henkivallat saadaan voittoon. Ja mä nyt ihan lukisin, tämä ei ole niin pitkä luku, että tämä syöpys teidän sydämeen. Siis Hesekielin 9. Sitten hän huusi suurella äänellä minun korviini ja sanoi, tulkaa kaupungin rankaisijat ja kullakin olkoon tuhoasensa kädessään. Ja katso, 6 miestä tuli yläportilta päin, joka on pohjoista kohden, ja kullakin oli kädessä hävitysasensa. Mutta yksi mies oli heidän keskellään puettu pellava vaatteisiin ja vyöllänsä kirjoitusneuvot, ja he tulivat ja asettuivat seisomaan vaskialttarin ääreen. Mutta Israelin Jumalan kirkkaus oli kohonnut yläpuolelta kerubin, jonka yllä se oli ollut, huoneen kynnykselle, ja huusi pellava vaatteisiin puetulle miehelle, jolla oli kirjoitusneuvot vyöllänsä. Ja Herra sanoi hänelle, kierrä kaupungin Jerusalemin läpi ja tee merkki niiden miesten otsiin, jotka huokaavat ja valittavat kaikkia kauhistuksia, mitä sen keskuudessa tehdään. Ja niille toisille hän sanoi minun kuulteni, kierrä kaupungin läpi hänen jäljessään ja surmatkaa. Älkää säälikö, älkääkä armahtako, tappakaa tyystin vanhukset, nuorukaiset, neitsyöt, lapset ja vaimot, mutta älkää koskeko kehenkään, jolla on otsassaan merkki, ja aloittakaa minun pyhäköstäni. Niin he aloittivat niistä miehistä, vanhimmista, jotka olivat temppelin edessä. Ja hän sanoi heille, saastuttakaa temppeliä, täyttäkää esipihat surmatuilla, menkää. Niin he menivät ja surmasivat kaupungissa. Mutta kun minä heidän surmatessaan olin jäänyt jäljelle, lankesin minä kasvoilleni, huusin ja sanoin, oi Herra, Herra, hävitätkö sinä Israelin koko jäännöksen, kun vuodatat vihasi Jerusalemin ylitse? Niin hän sanoi minulle, Israelin ja Juudan heimon syntivelka on ylen suuri. Maa on täynnä verivelkoja ja kaupunki on täynnä oikeuden vääristelyä. Ja sille he sanoivat, Herra on hyljännyt tämän maan, ei Herra näe. Niinpä minäkään en sääli enkä armahda. Minä annan heidän vaelluksensa tulla heidän oman päänsä päälle. Ja katso, pellava vaatteisiin puettu mies, siis itse Herra, jolla oli kirjoitusneuvot vyöllänsä, toi tämän sanan, minä olen tehnyt niin kuin sinä käskit minun tehdä. Amen.